Erittäin hyvää iltaa, rakkaat katsojat ja ystävät. Aivan mahtavaa, että meillä on, kuulkaa, parturoitu majava täällä, katsokaa sitä. Se on nimittäin aika kohtuullisesti muuttunut hieman rottulimaiseksi näkö. Sillä on vähän lähtenyt karvoitusta. Mutta kaikkia kismittää nyt tällä hetkellä polttoaineen hinta. Polttoaineen hinta on erittäin koholla. Ja minulla on erittäin hyvä niksi kautta vinkki, täysin laillinen vinkki. Eli pystytte käyttämään täysin verottomia polttoaineita, kuten esimerkiksi teräketjuöljyä, joka on erittäin edullista, jos katsotte sieltä googlettamalla netistä, että mitä oikein kaikista halvin teräketjuöljy kuulkaa maksaakaan. Tietynlaiset generaattorit pystyvät nimittäin polttamaan laillisesti näitä teräketjuöljyjä ynnä muita verovapaita aineita. Nyt tietysti mietitte sitä, että miten ihmeessä tämä vaikuttaa siihen autoiluun. Kyllä se vaan vaikuttaa, rakkaat katsojat ja ystävät. Jos pistätte generaattorin käymään ja lataatte sillä sähköajoneuvoa, niin silloin sähköajoneuvonne lataantuu erittäin edullisesti, huomattavasti edullisemmin kuin että ajaisitte sillä dieselillä, jota käytätte, niin siinä niin huomattavasti edullisemmin se kuluttaa vähemmän dieseliä kuin että te ajaisitte sillä dieselillä. Minä tuolla maantiellä menemään. Jos oikein laskette tämän tuntikulutuksen, se voitte yllättyä, kuinka hämmentävänä pieniin tuntikulutuksiin pääsee oikein vaan mahtavan isolla hyvävääntöisellä dieselimoottorilla. Mutta niitä löytyy kyllä pienempiäkin generaattoreita näihin tarkoituksiin. Se tietenkin maksaa oman summansa tuo generaattori. Mä muuten peitin, kun mulla jäi tuo lasi auki. Siinä on sähköinen lasinnostin, on, mutta kun akku on pois, niin mä en muistanut nostaa lasia ylös. Lasi nousoo kyllä ja sähköinen lasinnostin toimii. Mutta mä peitin sen, ettei sinne mene tuota lunta. Pikkuhiljaa alkaa sulamaan. Mä laskin sen tosiaan pyörien päälle siihen. Tankkihan sillä tosiaan on irti. Käykää nyt se hakemassa sitä pois. Periaatteessa ajokuntoinen, kun tankin vaan laittaa paikallensa, niin sillä pystyy prääsäilemään. Jos ei sitä projektina halua tehdä, niin ei muuta kuin pellolle sitten. Se olisi todella edullinen. 300 €. Ja paperithan siihen tosiaankin löytyy. Ja se on minun nimissäni. Ja täällä on, kuulkaa, Mercedes OM 603 on edelleen myynnissä. Noilla piikkirenkailla 700 € ilman noita piikkirenkaita, ilman mitään renkaita. 500 € ja 600 € semmoisella halvimmilla piikkipyörillä. Ei kun halvimmilla aluvanteilla. No niin, ei muuta, kuulkaa, kuin rakkaat katsojat ja ystävät. Muistakaa tankata teräketjuöljyä generaattorit täyteen. En tiedä oikeasti, mahtaako ne kuinka pitkään toimia sellaisella liemellä, mutta kaikki on teidän vastuullanne. Se on hei.